Ja morjesta vanki, täällä on Jonitsi uuden videon parissa. Tällä kertaa pelataan Fortnitea ja mä ajattelin, että vedettäisiin toi Skybase-haaste, koska sitä oli ehdotettu kommenteissa. No niin, eiköpä mennä pelaamaan. No niin, sit mennään. Yritetään sitten saada tästä näin tää peli heti alkuun. Minkäs me läntätään? Oisko se... Voisi olla vaikka Valley Woods, aika hyvä paikka mihin mennään. Että niin. Sieltä saa ainakin puuta tosi hyvin. Todennäköisesti. Ainakin se näyttää tosi puusta. Vaitiin toisaan tuo tietenkin toi Tilted-Towerissa, miten mä sinne viihtiin lähtee. Menen tänne. Että niin. No niin. Tuolla olisi toi täällä olisi heti tää joku mikä lietävä keskellä. En mä en oikein tiedä. Mene tänne. Heti vaan rapsaa pitää koittaa saada. Kaikesta mistä saa, niin saa hakata. No, sitä kiveä. No, tää on chestejä pari. Olis tämmönen rautaa. Ja se oli siinä maanpinta. Kamaa en mä vitti sinne rapsaa. Täällä ei. Toivottavasti sekin on saanut jotain rapsaa. Tästä saa muuten vettyä paljon rautaa. Täällä ei. Oliko siellä vielä chesti, mistä saatiin mini-shieldia? Jaa. Ai se on tossa noin tuo chesti. Noniin. Mennään sitten. No. Jaa, vastaan tossa. No. Siellä on varmaan shotgun, otetaan shotgunin kumpi mennään. Tää otetaan vaan tämmönen taktiikka, että otetaan tappaa pari pelaajaa. Että otetaan saada niiltäkin vähän raksaa. Kyllä siis raksahan on laitettuna tärkeää tässä pelissä. Mikäs tää nyt ei? Jonnekin tämmösen kohdalla. Aihti kohdalla shotgun. Noin, tosta tulee. No ihan summan näköinen osa. Täältä pääsee varmaan jostain sitä pihalle. Juu. Hyvä aara tänne. Kiitos. Mutta me nyt lähdetään pihalle ja lähdetään vähän etsiä pihuja. Joita vois löytää ehkä vähän raksaa. Koska jos me kerran Skybase koitetaan saada, niin me pitäis saada jotenkin rapsaa. Ja se hakkaaminen on vaan älyttömän hidasta. Niin yritetään vaan sitten niitä tappaa porukkaa, että saadaan rapsaa. Vaikka sitten saa kyllä tästäkin rapsaa.
saatiin aika hyvät raksat ja meillä on nyt vaan vähän vajaa 300. Tässä on mun mielestä aina yhteistyössä. Sieltä tuli myöskin piikki. Käydäänkö me munttaamassa joku? Sekä päin. Me varmaan toi keskellä päin. No, mä oon nyt jo niinku top 50, enkä mä oon nähnyt ketään. Ehkä kuitenkin vasta nyt tiltteet toukaisissa. Lähdetään nyt tuonne keskelle ja katsotaan. Tiedä onks täällä joku. Täällä vähän keskellä. Ei ainakaan kuulu yhtään ketään. Nyt kuuluu. No täällä. Tuo. Täällä on. Eteenpäin vaan. En mä nyt niitä alkaa ajamaan. No. Kuitenkin täällä ne ei ole porukkaa äsken. Tuolla. Kasi. Ihan sun on hyvin. Joo, ei mulla mitään palattavasta. Come on! Lähti sitä yllättävän pitkälle, mutta ei onnistuttu sinne meidän haasteissa. Me yritetään nyt vaan hakata sitä raksaa. Ja ländetään jonnekin muualle. Noniin. Tässä olisi kuitenkin tämä. Välttämättä vai shotgun, mutta ei. Tätä ei vaan saa niinku pelissä kuin helposti. Saaks täällä 200 vielä? Saa 210. Kuinka lähdet sitä ampuja saa ulkoisesti? Noin ei sitä voi saada varmaan sitä. 210 on varmaan maksimi. No. Mihin nyt mennään? Mä veikkaan, että joku... Tuossa on varmaan aika paikka. Tai jossain tuolla. Jotenkin reunalla aina, koska ei se saa aina yllättävän hyvin kaikkea. Mä menen varmaan jopa tohon. Tai ainakin niinku, tosta saa paljon rautaa. Ja sillä selviää. Mutta tosiaan saatte kyllä ehdotella enemmänkin näitä haasteita, kun nyt vedetään Skybase. Niin. Yritetään saada jotain muitakin haasteita tehtyä. Josko täältä näin tulisi joku hyvä ase. Mikä tossa on? Harmaa. Autoshop. Joku taktiikka. Noin. Tässä.
ulkopuolelle taas. Toinen piikki, nyt vedetään pari piikkiä. On se sama. Mitä tuota? Noin. Sitten vasta raapista. Mistä kontista sai olla laitettu? Rautaa. Rautaa on mennyt vaan kahdella. Näin, sitten vaan eteenpäin. Rautaa niin paljon kuin saa. Niin paljon kuin vaan on mitenkään mahdollista. Nyt on aika... Nyt rupeaa olemaan joku parisataa rautaa, niin rupeaa vähän ehkä riittämään. Että niin. Nyt on jo vähän rautaa. Niin nyt pitäis master koittaa niin saada jotain vähän muutakin. Nyt mulla on rautaa jos 300. Noniin. Tostakin vaan rauta. Mä vielä vähän tänne ylös ja katsotaan. Kyllä tässä on kiveä, kato perästä. Katsotaan, että oliko se yli 500 tässä. Niin, 80, 90. Joo, oli se yli 500, se on hyvä. Se on varmaan se tonni. Vai eikö niin 99? Grappleri käy 12 movementtia. Sitten taas. Noin, sitten taas eteenpäin seuraavalle laatikolle ja koko ajan vaan niin kauan kunnes on sitten tarpeeksi ratsaa, että lähtee rakentamaan taivaan. No, ja sitten tosta. Nyt on 700. Noin. Tää on aika raasa. Meinaa kun mä tonne ylös lähdin, niin se on aika hyvä siellä. Mulla on vielä hyvin aikaa hakata sitä. Tää on 800. Näin. Ja sitten...
on 900. Mutta niin, mikä se maksimi sitten on? Se on aina hyvä katsoa. Se on 9999. Joo, se on 9999. Mutta alkaa kun mä sain movementin täältä. Sillä pääsee pois. Ei hemmetti, mä tohon. Ovesta ulos. Mä voin ruveta täältä jo rakentaa. Joo. Tämä. Nyt sitten vaan ylös. En mä selviä. No ja tuolla on stormirajasta. Ei lähdetä vielä kuitenkaan liian keskelle. Mut meidän ei kannata ampua ennen kuin on pakko. Mutta niin meidän ei kannata meidän ei kannata lähteä heti rakentamaan tuonne ihan keskelle. Kannattaa odottaa, että toi stormi tosta lähtee liikkeelle. Ja sen jälkeen sitten lähtee. Se menee lentokone. Niin lähtee stormi aika lailla. Pari sekunnin päästä. Noin. Nyt on stormi. Nyt me vaan lähdetään rakentaa. Voi paska jäti stormi. Tää on ei välttämättä, mutta kyllä mennyt melkein. Eipä kai siinä. Joo, me jäätiin. Mutta tää olisi tämmönen video ja katsotaan ensi kerralla jotain muuta pelivideoa. Se olisi moro.